Tervehdys taas kaikille, eli minä olen Codersin Miikka, ja tänään puhutaan yrittäjyydestä. Ehkä isompana juttuna monesti kun yritystä ruvetaan perustamaan, annetaan nämä hyvin peruslistat, että miten se esimerkiksi oikeasti ihan tehdään paperilla se perustaminen, ja tehdään nämä kannattavuuslaskelmat ja muut tärkeät. Nämä on tärkeitä asioita, ja nämä on ne, mitkä varmasti kaikille kerrotaan. Mutta nämä asiat tällä listalla, mitä mä nyt aion kertoa, on semmosia, jota ei ainakaan mulle tai mun tutuille tässä lähivuosina nytten ole ohjeistettu, koska ne ei varsinaisesti ole niin kuin pakollisia asioita. Nämä on enemmän tämmöisiä suosituksia. Nämä jutut mä allekirjoitan täysin, ja no, sen takia minä myös nämä nyt kerron. Ja koska kyseessä on checklist, me tarvitaan joku juttu, jolla checklistata asioita. Ja katsotaanpas. No oikeastaan ehkä joo, tähän ihan hyvä vaihtoehto nytten, kun Coders kertoo, niin otetaan tämmönen listasovellus kuin Listers. Kyllä, sanon sen vielä ääneen. Listers on meidän tekemä juttu, ja se tehtiin omaan tarpeeseen. Sitä saa käyttää. Eli ensimmäinen asia, kirjanpito kuntoon. Eli monesti jos toiminta on niin kuin oikeasti pientä, niin kyllä ohjeistetaankin näin, että kirjanpidon voi tehdä itse. Mutta esimerkiksi omalla kohdallani, ja mitä monesti myös suosittelen, on, että ottaa jonkun kirjanpitäjän, joka oikeasti osaa sen. Koska etenkin kun Suomessa ollaan, niin verottaja on viimeinen ihminen, ei se ole kukaan viimeinen taho, jonka kanssa nyt haluaa, että on mitään ongelmia. Koska se kuitenkin on, se on mun mielestä semi-monimutkaista juttua, ja jos mun on mahdollista sitten niin kuin sekin aika, mikä mun muuten pitäisi tapella näiden paperijuttujen kanssa, käyttää siihen, että mä teen sitä, mitä mä osaan, niin totta hitossa niin kannattaa tehdä. Pankkitili. Asia 2. Pankkitili, tää nyt on ehkä tämmönen yleisempi asia, että sitäkin sanotaan, että on mahdollista pitää samaa tiliä kuin oma tilinsä on, mutta sit pitää pitää kirjanpidot kunnossa. Mutta siis oikeesti ottakaa yritykselle oma pankkitili. Se selkeyttää niinku ihan kaikkea. Vakuutukset. Eli ottakaa ainakin yrittäjän tapaturma ja vastuuvakuutus. Näistä muistaakseni kumpikaan ei ole pakollinen, mutta erittäin suositeltava, etenkin jos teette niinku, vastuujuttu, jos teette jotain, että voitte olla vastuussa jostain, kuten moni yrittäjä on. Ja tää tapaturma ihan sen kautta, että etenkin jos vaikka oot toiminimiyrittäjä, niin sun ei tarvitse sitä siviilipuolella sitten ottaa, koska se vakuuttaa yrittäjän. Sä saat sen verovähennyksiin. Plus ihan se, että siis se on hyvä olla, koska monesti yrittäjällä etenkin aloittavalla yrittäjällä, hyvin iso siivu kassavirrasta riippuu siitä, että miten yrittäjä voi. Joten se, että sä oot vakuutettu, niin on niin kuin erittäin suositeltavaa. Ja sitten näihin kahteen edelliseen liittyen tulee kohta 4. Valtakirja-asiat. Tästä mun oma otanta on pieni, koska mulla on aina ollut sama kirjanpitäjä. Mutta hänen kanssaan toimi todella hyvin tämä, että sekä pankkitiliin että vakuutukseen niin jo näitä tehdessä. Eli tää pitää hoitaa niin kuin periaatteessa heti ekana, otetaan se, niin kuin eka asia nostetaan sieltä, kirjanpito kuntoon, jonka jälkeen hänen kanssaan sitten sovitaan nämä asiat, että pankkitiliä ja vakuutuksia varten, niin kirjanpitäjä voi tarvita jotain tiettyjä tietoja sieltä. Tai esimerkiksi eläkettä varten, mikä on kai vähän niin kuin sidottu nyt tähän vakuutusjuttuun mun päässä, kun siinä tehdään vakuutusyhtiöllä. Sinne voidaan tarvita jotain valtakirjoja, että tiettyjä juttuja kirjanpito voi ilmoittaa, tai että se voi tiettyjä juttuja katsoa. Esimerkiksi, että saapi niin tiliotteet sun muut otettua koneellisesti. Niin ne on todella hyvä olla jo siinä tilien ja sopimusten luontivaiheessa. Elikkä kun aloitatte nyt tämän listan perusteella siitä kirjanpidon kuntoon laittamista, niin kysykää heti ekana sieltä kirjanpidosta, että tarvitseeko pankkitiliä tai vakuutuksia varten jotain, että hoidatte ne valtakirjat. Asia 5. Puhelinliittymä. Mulla omalla kohdalla on itse asiassa tämä nimenomainen Huawei Honor, tää on 7. Tää nyt on siis esimerkki, ei oo mulle mitään maksanut. Kyllä te nyt tiedätte, että ei ne mulle mitään maksanut. Mä oon yrittäjä. Mä ite oon nyt hankkinut esimerkiksi puhelimen, missä on suoraan 2 SIM-korttipaikkaa. Ja se sitten mahdollistaa sen, että mun tarvii rahata mukana vain yhtä puhelinta, vaikka mulla on oma liittymä myös yritykselle. Ja se, minkä takia mä suositan senkin tekemään, on se, että se erillinen nimenomaan yritysliittymä on mahdollista laittaa esimerkiksi pois päältä. Sun on mahdollista vähän niin sulkea se tarvittaessa pois, että jos sä vaikka haluat lomalle, jos sä haluat pitää viikonloput viikonloppuina, niin sä et varmasti saa puheluita. Plus sitten ihan se, että sä aina tiedät, miten vastata. Työpuhelimeen vastataan hyvin nätisti.
Kartanocoders, Miikka Kostian, tai sitten omaan puhelimeen vastaan paljon villimmin. Olen Vekkuli. Ei mulle kukaan koskaan soita, en mä tiedä miten ihmiset vastaa puhelimeen. Ja lista vielä siis jatkuu. Nämä on niin kuin heti perustusvaiheessa juttuja, mitä mä niin kuin suositan, että teet. Ihan varoituksena, koska tää on oikeasti aika iso riesa, mihin omat tutut olisivat jopa menneet alkutaipaleilla, ellen olisi maininnut asiasta. Mutta teille tullaan ihan varmasti soittamaan tämmöisestä niin kuin luettelopaikoista puhelinmyyjät. Sieltä tulee nimenomaan tämä puhelu, että ensin varmistetaan teidän kaikki tiedot, ja siinä yhteydessä myös todennäköisesti joko ihan aluksi tai tämän varmistuksen jälkeen mainitaan siitä, että haluatko jatkaa palvelua. Sitten muistaen, että sinä olet juuri perustanut yrityksen, joten sulla ei varmasti ole mitään palveluita pohjalla, josta voidaan päättää, että tämä ei ehkä ole nyt ihan täysin rehtejä nämä sanavalinnat. Jälleen kerran täysin minun mielipiteeni, näihin kannattaa vaan sanoa ei, koska sä saat paljon parempia tuloksia pelkästään hyvin tehdyllä hakukoneoptimoinnilla. Editoidessa tuli vielä tämä huomio, eli toinen vaihtoehto on, että teille saatetaan soittaa jostain pakollisesta yritysrekisteristä. Mikään pakollinen yritysrekisteri ei maksa mitään, joten jos tämmöistä myös tarjotaan, älkää tätä etenkään missään nimessä ottako, koska se ei ole pakollinen. Kertoo jälleen kerran rehellisyysasteesta. Ihmiset googlettavat asioita. He eivät rupea tarkastelemaan erikseen mitään luetteloita. Että se vaan on, miten maailma nykyään toimii. Ja sitten tämä viimeinen ja pidemmän tähtäimen kannalta tärkein, verkostoidu. Itse vähättelin verkostoitumisen tärkeyttä aluksi, koska aluksi piti vaan tehdä sitä itse työtä. Sitä vaan ajattelin sitten helposti, että mun pitää tehdä eka nää, ja sit mä rupean verkostoitumaan sen jälkeen. Mutta rupea verkostoitumaan alusta asti. Se parhaillaan vie sulta vaan 1 päivän kuukaudessa. Ja se on silti jo semmonen, että sä tuot ittees näkyville, koska tärkeintä yrittäjälle on se, että sä oot hyvä tyyppi. Ja sitten jos sä vielä teet hyvää jälkeä sen lisäksi siinä, mitä sä teet, niin se on plussaa. Näitä päätöksiä tekee ihmiset, joten on hyvä, jos sulla on jonkunlainen kontakti ihmisiin. Ja verkostoitumiseen etenkin tässä nyt, mä osaan puhua parhaita jälleen kerran vaan Pohjois-Karjalan alueesta, koska täällä mä pyörin, niin Joensuu Entrepreneurship Society, en osaa lausua, mutta mä linkkaan näitä linkkejä tuohon alas. Heillä on erittäin paljon hyviä infotapahtumia sekä verkostoitumistapahtumia. Näissä yleensä mennään myös ristiin, joka on hyvä asia. Ja sitten myös on tää paikallisesti ihan tää Suomen yrittäjät, niin Pohjois-Karjalan yrittäjät, ja jos oliko se nyt alle 35, niin nuoret yrittäjät, joka on justiinsa tänne pistetty pystyyn. Esimerkiksi nuorilla yrittäjillä ja Joensuun ES:llä on yhdessä tämmönen after work-juttu aina kuun viimeisenä arkipäivänä. Ja sinne kannattaa mennä, koska siellä on todella paljon yrittäjiä ja yrittäjähenkisiä ihmisiä, eli jotka haluavat olla yrittäjiä ja haluavat tietää sitä lisää. Monet on myös opiskelijoita, mutta se on koulustahan ne monet ihmiset valmistuu, josta he menevät sitten työelämään tai rupeavat yrittäjiksi, niin on hyvä olla ollut verkostoitunut. Sitä ei pidä aliarvioida. Ja siinäpä nyt niin kun tää lista on nyt tsekkailtu. Näitä suositan tekemään, ja jos jotain niin kuin muuta tarvii, niin no, multa iteltä voi kysellä lisätietoja. Nämä on nyt vähän niin kuin tämmöiset bullet pointit, mitkä kannattaa katsoa. Ja ilman muuta, mä sanon todella paljon tänään ilman muuta, mutta kyllä muullakin on väliä. Ammuu kalikali. Otetaan nyt vielä lyhyt kertaus lunttaan listasta. Kirjanpito kuntoon, pankkitili kuntoon, vakuutukset kuntoon. Näiden välissä varmista sieltä kirjanpitäjältä, että tarviiko pankkitilin tai vakuutuksia ottamiseen ja eläkejuttujen hoitamiseen jotain valtuutuslappusia. Ne on hyvä hoitaa samalla. Puhelinliittymä kannattaa ottaa erillinen. Jos koet, että sulle ei soitella hirmu hanakkaan, ei, mutta etenkin alkutaipaleella sulle yritetään myydä paljon asioita. Varo puhelinmyyjäjä, jotka ehdottavat sulle, että jatketaanko jotain palvelua, jos oot vasta perustanut kuitenkin yrityksen, ja verkostoidu. Verkot vesille, ole ihmisen kanssa tekemisissä. Ja jos ne on vielä yrittäjiä, niin se on siinä se etu myös, että sä saat nimenomaan kysyttyä kokemusmielipidettä. Sun ei tarvitse kysyä keltään, että mitenköhän tässä kannattaisi toimia tai näin, vaan sä voit suoraan kysyä, miten sä oot tehnyt muilta yrittäjiltä. Koska monet yrittäjät on tehnyt monia asioita. Kyllä sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan. Toivottavasti tästä oli jollekin apua. Oikeasti jakakaa tää tiedoksi ihmisille, jotka harkitsee yrittäjyyden aloittamista, tai jolle koet, että tästä voisi olla hyötyä.
koska näitä ei mullekaan missään suoraan neuvottu. Mä sain isot osat näistä vinkkeistä omalta kirjanpitäjältäni ja ennen kaikkea niin kuin kokemuksen kautta. Mä oon rämpinyt niin kuin se huonoimman reitin ja mä en sitä haluaisi kellekään, koska se on nimensä mukaisesti se reitti on huono. Mutta seuraavaan kertaan ja ei oo after credit skinia. Tää oli tässä. Mä en oo Marvelin leffa.